Moi ja tervetuloa mukaan! Tänään me sukelletaan aiheeseen nimeltä Markdown Office. Ja tämä ei ole mikään ihan tavallinen juttu, vaan konsepti, joka oikeastaan pistää ihan uusiksi sen, miten me ajatellaan dokumenteista ylipäätään. Eli ei puhuta mistään uudesta ohjelmasta, vaan ihan perustavanlaatuisesta ajattelutavan muutoksesta. Mennäänpä suoraan asiaan. Kuulostaako tutulta se fiilis, kun yrität saada dokumentin muotoiluja kohdalleen ja kaikki hajoaa käsiin? Tai kun yhteistyö jonkun tiedoston parissa on, ihan tuskaa. Mitä jos mä sanoisin, että vika ei välttämättä ole sussa, vaan niissä työkaluissa, mitä me käytetään, ja että ne on pohjimmiltaan ihan rikki tätä tekoälyn aikakautta varten? Okei, eli ihan ekana pureudutaan siihen, miksi nämä meidän nykyiset ohjelmat on niin sanotusti rikki. Ja kyse ei ole mistään pienistä bugeista, vaan sellaisista syvemmällä piilevistä ongelmista, jotka ihan oikeasti estää meitä ja tekoälyä tekemästä töitä fiksusti yhdessä. Katsotaanpa vähän tarkemmin. Tässä näkyykin aika hyvin se vanhan ja uuden maailman välinen kuilu. Vasemmalla on se, mihin me ollaan totuttu. Wordit ja Docs-tiedostot, jotka on vähän kuin sellaisia mustia laatikoita. Sä et oikein tiedä, mitä siellä sisällä tapahtuu, ja lopputulos on usein ihan kaos. Mutta sitten oikealla on Markdown Officen visio. Kaikki onkin selkeää tekstiä, ennustettavaa ja suunniteltu nimenomaan tekoälyä ajatellen. Joo, ero on todellakin kuin yöllä ja päivällä. Ja tässä se juju piileekin. Ihan se perusongelma on, että meidän ohjelmat on suunniteltu ihmisen hiiren klikkauksille. Ne olettaa, että me ollaan ne, jotka osoittaa ja valitsee. No tekoälylle tämä koko logiikka on ihan hebraa. Se ei vaan ymmärrä sitä ja sen takia sen on käytännössä mahdotonta osallistua siihen työntekoon mitenkään järkevästi. Eli käytännössä meidän tiedostot on vähän niin kuin lukittuja aarrearkkuja. Tekoäly ei pääse kurkkaamaan sinne sisälle kunnolla, ja kun se yrittää tehdä jotain, pienikin muutos saattaa rikkoa jotain ihan odottamatonta. Muutosten jäljittäminen, lähes mahdotonta. Nämä työkalut ei yksinkertaisesti vaan puhu samaa kieltä tekoälyn kanssa. Mutta ei huolta. Tähän kaikkeen on onneksi olemassa ratkaisu. Ja nyt päästäänkin itse asiaan, eli tarinan sankariin, Markdown Officeen. Ja tämä ei ole mikään laastari vanhan järjestelmän päälle, vaan ihan perustavanlaatuinen muutos, joka on suunniteltu nimenomaan ratkaisemaan just nämä ongelmat alusta asti. Ja tämän koko lähestymistavan ydin on itse asiassa nerokkaan yksinkertainen. Ajattele, että kaikkia dokumentteja, siis raportteja, taulukoita, ihan mitä vaan, käsitelläänkin yhtenäisinä ja selkeinä tekstitiedostoina. Ei enää mitään piilotettua monimutkaisuutta konepellin alla, vaan pelkkää puhdasta, ymmärrettävää sisältöä. Tämä lainaus lähdemateriaalista kiteyttää tämän homman aika täydellisesti. Tässä ei siis todellakaan ole kyse mistään pienestä päivityksestä, vaan ihan täydellisestä suunnanmuutoksesta. Me ollaan siirtymässä siitä käyttöliittymien aiheuttamasta kaaoksesta kohti selkeitä ja mikä tärkeintä, tekoälyystävällisiä prosesseja. Okei, mutta miten tämä kaikki sitten ihan oikeasti toimii? No, vastaus piilee ajatuksessa, joka on aika mullistava. Kohdellaan dokumentteja ihan samalla tavalla kuin koodia. Tämä saattaa kuulostaa vähän tekniseltä, mutta älä huoli, idea on itse asiassa tosi yksinkertainen ja äärimmäisen tehokas. Tämä prosessi on vähän kuin softan kääntäminen. Eli ensin sä tai tekoäly kirjoittaa sen sisällön ihan selkeänä tekstinä. Sitten järjestelmä nappaa sen, jäsentää sen automaattisesti, tarkistaa, että kaikki on sääntöjen mukaista. Ja lopuksi se renderöi, eli luo siitä sen täydellisen lopputuloksen. Ja paras juttu, lopputulos on aina, siis aina virheetön ja täsmälleen samanlainen. Ja nyt tulee se todella siisti juttu. Yksi ja sama tekstitiedosto voi toimia ihan kaiken perustana. Siis samasta tiedostosta voidaan luoda se virallinen raportti, siitä voidaan vetää ulos dataa taulukkoanalyysiin tai siitä voidaan rakentaa vaikka just tällainen esitys. On vain yksi totuuden lähde, josta kaikki syntyy. Aika telkasta, eikö? Tälle kaikelle on hieno termikin, deterministinen renderöinti. Kuulostaa monimutkaiselta, tiedän, mutta se tarkoittaa ihan yksinkertaisesti vaan tätä. Ei enää ikinä yllätyksiä. Se dokumentti näyttää tismalleen samalta ihan jokaisen koneella joka kerta. Se vanha kaos vaihtuu täydelliseen varmuuteen. Ja tämä kaikki luo pohjan sille, mikä on ehkä koko homman kaikkein jännittävin osuus. Nimittäin sille, että tekoälystä voi vihdoin tulla meidän todellinen kumppani. Katsotaanpa seuraavaksi, miten tämä uusi arkkitehtuuri oikein vapauttaa sen tekoälyn todellisen potentiaalin. Tämä lainaus osuu naulan kantaan. Me kohdellaan tällä hetkellä kielimalleja vähän niin kuin, apulaisina, ei tasavertaisina tekijöinä. Tekoäly on vähän kuin sellainen innokas, mutta kömpelö harjoittelija, joka yrittää parhaansa, mutta ne työkalut, mitä sille annetaan, ei vaan tue sitä kunnolla.
Markdown Office ratkaisee tämän ongelman operaatiopohjaisella muokkauksella. Eli sen sijaan, että tekoäly yrittäisi arvailla ja sählätä sen tekstin kanssa suoraan, se lähettääkin selkeitä yksiselitteisiä komentoja. Vähän kuin lisää uusi rivi myyntitaulukkoon tai muuta luvun 3 otsikoksi tämä. Ja tämä tekee siitä tekoälyn toiminnasta täysin turvallista ja luotettavaa. Eli se ajattelutavan muutos on ihan täydellinen. Tekoäly ei ole enää mikään apuri, joka vaan kantaa työkaluja. Ei, siitä tulee luotettava osallistuja, joka istuu meidän kanssa samaan pöytään ja tekee töitä. Siis ihan niin kuin kuka tahansa muukin tiimin jäsen. Okei, vedetäänpä langat yhteen. Tulevaisuus on siis tekstipohjainen, mutta miksi tällä kaikella on oikeasti merkitystä sulle ja mulle? Mitkä ne ihan konkreettiset hyödyt on, joita me saadaan tästä uudesta ajattelutavasta? No, tässä ne on pähkinänkuoressa. Ensinnäkin auditoitavuus, ihan jokainen muutos voidaan jäljittää just niin kuin koodussa. Toiseksi luottavuus, ei enää hajoavia muotoiluja tai tiedostoversioiden konflikteja. Kolmanneksi ei toimittajalukkua. Sun dokumentit on avoimia tekstitiedostoja, sä omistat ne. Sitten on turvallisuus. Tämä on suunniteltu toimimaan vaikka omilla palvelimilla, täysin suljettuissa ympäristöissä. Ja mikä tärkeintä, tämä on tekoälynatiivi. Se on rakennettu alusta alkaen sitä tulevaisuutta varten, jossa ihminen ja tekoäly tekevät saumattomasti yhteistyötä. Ja mä jätän sut pohtimaan tätä. Mitä tapahtuu, kun meidän perustyökalut eivät enää ole se rajoittava tekijä, vaan pelkkä puhdas mahdollisuus? Millaisia ihan uudenlaisia tapoja työskennellä ja luoda me voidaan silloin keksiä? Mahdollisuudet on aika lailla rajattomat. Kiitos tosi paljon, että olit kuulolla.